Näkymä ylhäältä, Starship-robotti liikkuu jalkakäytävällä. Otsikko Starship on näkymän päällä. Kuvateksti, navigointiesteiden ohi. Jalkakäytävät, Starship-robotti liikkuu jalkakäytävällä katsojaa kohti aurinkoisena päivänä. Kuvateksti, robotti navigoi esteiden, kuten puiden ja postilaatikoiden sekä roskisten ja liikennemerkkien ohi kameroidensa ja antureidensa avulla. Jalkakäytävän reunassa olevan suuren roskakorin ympärille ilmestyy punainen neliö. Kuvateksti, kun robotti havaitsee esteen, se väistää sen, tai pysähtyy mahdollisimman nopeasti ja turvallisesti. Kohtaus häivytetään mustaksi. Kuvateksti, reunakiveykselle kiipeäminen, robotin 3 itsenäisesti toimivaa pyöräparia nousevat vuorotellen tieltä reunakiveykselle. Kuvateksti, 6 pyöränsä ansiosta robotti voi kiivetä reunakiveykselle hyvin nopeasti. Ylhäältä näemme, kuinka robotti pyörii akselinsa ympäri vasemmalle ja liikkuu jalkakäytävää pitkin. Kuvateksti, koirat ja jalankulkijat, robotin päällä hehkuu vihreä valo, joka muuttuu punaiseksi, kun robotti pysähtyy jalankulkijan eteen. Kuvateksti, ja robotti ei havaitse ainoastaan ihmisiä. Kuvateksti, myös muut jalkakäytävän käyttäjät, kuten koirat, havaitaan, ja robotti liikkuu turvallisesti niiden ohi. Otsikko Starship www.starship.exis